eli Terhiä tulin nyt oottele tänne keskustaan. Se on terapiassa ja se pian tuolta tulee toivon mukaan. Olisiko nyt? Ei ollut vielä. Hyvä istunto. No niin. Jee. Ihan hyvät mielialat jäi psykoterapiasta. Okei. Se on kiva nainen. No niin. Mihis nyt? Sinne vessaan. No niin. Vessa oli varattu, kun mä siellä kävin. Eiku siis kun... Yritit käydä. Yritin käydä. Okei. Missähän täällä on semmonen kinkun vessa? Kinkun vessa? En mä taju. Kinkun vessa. No niin, tultiin nyt tänne rautatieasemalle ja Tepa meni kalliille kuselle. Euron maksaa. Saa nähdä, tuleeko pian joku vartija sanomaan, ettei saa kuvata. Ei ois kyllä mikään ihme. Ehkä vaan odottelen Terhiä. Siellähän se on vartija. Aika halpaa olutta. No. Tai toi on itse asiassa vielä joku siideritarjous. Eikö joo, olutta se oli. No, no. Hyvä tolle opiskelijakortilla ja semaforin VIP-kortilla. Opiskelijat saa halpaa olutta.